Tallista huonoja uutisia. Huonoja uutisia. Just kerettiin paikan päälle, mutta probleemat jatkuu. Minkälaista telekkariohjelmaa sitä on alettu tekemään? Ja tämähän on pieni askel ihmiskunnalle, mutta iso askel tämmöiselle niin kuin suomalaiselle ja eurooppalaiselle moottoripyöräkulttuuriin, että saadaan tämmöinen etuoikeus päästä tekemään tämmöistä harrikoiden kustomointiohjelmaa. Ensimmäisenä Euroopassa saadaan tämmöistä toteuttaa ja missäpä muuallekaan kuin täällä Oulussa ja keskellä talvia Suomessahan näitä tehdään tietenkin. Ei mitään, nostetaan tälle malja, että on hieno hetki ja ei olisi arvannut vielä niin puoli vuotta sitten, että täällä ollaan elokuvateatterissa katselemassa, että mitä saa tehdä. Nostellaan maljaa teidän kanssa, mutta näillä mennään. Kiitos tästä. Lähdetään katsomaan, mitä tapahtuu. Meikäläinen Häkkisen Aki. Ja... Ei vittu, siis todella mukava seurata. Oikeata kunnon realityä. Jatkakaa samalla linjalla. Ihan mukava seurata. Musta oli mukava, kun Kari puhui niin paljon tässä ohjelmassa. Skipe tykkäs tietenkin. Hienoa työtä. Jatkoa parempaa päin. No on kova setti tulossa ekan jakson perusteella. Kattokaa. Sieltä se Taattua settiä. Mutta musta se oli ihanaa, että se ei ollut silleen jenkkimeiningillä tehty.